Joo, siellä olisi 7 ihmistä niin kuin paikalla. Nyt mä en ainakin näen sen määrän tästä näin. Laitetaan tämä vaikka tuohon nyt sitten. Ensin voisi tietenkin vaikka pestä hampaat, kun meidän aamulla on vielä tullut pestyä. Tämä kaikki vehkeet, kun ne piippaa ja pirisee ja hälyttää ja tulee vaikka mitä viestiä, niin ärsyttää. Mitähän se toi piippaalto jatkuu? Sä toisen kerran. Nyt siellä näyttäisi, että olisi 10 siellä, mutta kukaan ei mitään kommentoinut vielä. Mutta aloitetaan sitten jumppaaminen. Ensin olisi hyvä tehdä ihan tällaisia liikkeitä, että laitetaan varpaat, tai siis sormet tuonne varpaisiin ja sitten kattoon. Tätä on hyvä tehdä semmoinen parikymmentä kertaa. Olikohan siinä toinen kerta, kolmas kerta, neljäs kerta, viides, kuudes, seitsemän, kahdeksan, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ja 20. Tämmöisellä kevyellä liikesarjalla hyvä aloittaa. Sitten voisi vaikka tehdä tällaista liikettä seuraavaksi. Eli tässä on tärkeää pitää jatkuvasti jalka ilmassa, ei laiteta sitä yhteen koskaan, vaan hitaasti jalkaa nostetaan ylös ja alas, mutta ei laiteta jalkaa niin kuin lepoasentoa ollenkaan, pidetään se jatkuvasti se jalka ilmassa. Tämä sopii oikein hyvin jollekin kaikille yli 50-sillä tämmöistä kevyyttä liikesarjaa. Tämän kun teette mahdollisimman hitaasti, niin se on aina tehokkaampi se liikesarja silloin. Ja ei laiteta jalkaa tosiaan kertaakaan toisen jalan päälle, vaan pidetään sitä jalkaa koko aika liikkeen aikana ilmassa. Silloin se antaa sen parhaimman tehon. Tätä on hyvä toistella joku muutama 10 kertaa, niin sen alkaa tuntea täällä reisilihaksissa, kun se lihaksessa tuntuu se liike oikeasti. Ei tosiaan ei laiteta sitä jalkoja ei laiteta yhteen koskaan, vaan pidetään se koko aika ilmassa.
ensin toisella jalalla ja sitten toisella. Kun tätä liikettä tekee mahdollisimman hitaasti, niin silloin se antaa parhaimman tuloksen. Mikähän tähän, jämähtikö tämä livestriimi nyt? Vai eikö toi kuvaa toi? Jostain syystä toi ei nyt kuvaa toi toinen kamera. Mulla on tässä nyt häikkä. Tässä on häikkä tässä kamerassa. Kyllä tää niinku kuvaa, mutta ei se kuva näy tuolla. Mistä ihmeen syystä se kuva ei näy tuolla? Mä en ainakaan huomannut mitään. Mitähän mä nyt testaisin tuon, jos mä heitän tuohon tämmösen esineen, niin näkyykö se tuossa? Ei se näy. Tämä ei näy tässä punaisella matolla, mikä ihmeen takia. Miten se on voinut toi kuva jämähtää tuohon noin? Nyt ei tää toimi, täällä ei jostain syystä pelaa tää kuva. Kuva on jämähtänyt ihan paikoilleen. Mikähän sen on tehnyt? Mä koitan säätää täällä nyt. Säätää näitä juttuja. Ihan niin kuin täältä puuttuisi kokonaan yksi sovellus. Se on vaan jättänyt ton kuvan tuohon näkyviin. Miksi täällä ei se sovellutus ole päällä? Tossa se on. Mutta se... Aha, nyt se ainakin ilmestyi toi esine tohon noin. No niin, nyt se näkyy. Onpas huonoa tota ohjelmaa, kun kamerat jysähtelee täällä, sen takia mulla täällä on nämä tarkkailuvehkeet, että mä näen, että mitä täällä yleensä oikein tapahtuu. Nyt mä laitan itselleni tuohon näkyviin, se tulee kyllä mulle viiveellä. Tehdään se nyt sitten toiselle jalalle ja kummasta puolesta se nyt kuvaa. Meneekö se nyt oikeinpäin? Olen semmoista harjoittelua. Pitäisi olla se kuvaussihteeri. Joo. Näyttääkö se nyt oikein? Ei. Nyt se menee just väärinpäin. Eli näinpäin. Näinpäin se pitää olla. Anteeksi nyt vaan, että tää on tämmöistä säätämistä, mutta kun yksin joudut kaiken tekemään, niin... No nyt tää on se sama jalka sitten. Sama jalka, mutta ainakin mä en tiedä, missä asennossa toi kamera on. Tämä jäi teiltä näkemättä, kun mä huomasin, että toi kamera olikin ihan jämähtänyt. Tehdään nyt uudestaan. Eli pidetään sitä jalkaa koko aika ilmassa. Ei päästetä sitä. Nyt tulee tällä samalla jalalla tehtyä tämä liike niin kuin tuota, kahteen kertaan tuon kameran takia, kun kamera oli jymähtänyt paikoilla, mutta pidetään jalkaa koko aika ilmassa. Mä tein jotain parikymmentä kertaa ihan tälle samalle jalalle. Tää nyt on vähän hölmöä. Vielä ei tunnu tuossa reidessä kuitenkaan niin, että se olisi mitenkään ylirasittunut, mutta tämän täytyy tuntua tämän liikkeen nimenomaan tuossa reidessä. Kun pidetään sitä koko ajan tämän liikkeen aikana ilmassa, ei laiteta sitä lepäämään. Kun mä oon tällä jalalla jo tehnyt tämän liikkeen, niin nyt sitten vaihdetaan toisellekin jalalle. Toisellekin jalalle vaihdetaan. Ainakin parikymmentä kertaa tehdään tämä liike molemmille jaloille. Oliko siinä 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ja 20. Tärkeintä on tosiaan pitää sitä jalkaa ihan koko ajan siellä ilmassa, että ei anneta sen välillä levätä, vaan pidetään se jalka koko ajan ilmassa. Siitä on yllättävän paljon hyötyä. Mä kokeilen ihan semmoista uutta liikettä, jossa oli tuolta, laittaisikohan tonkin kameran kuvaamaan tänne vähän alaspäin. Alaspäin, olisikohan se nyt parempi? Voipi olla, kun tässä ollaan aika maanläheisesti. Oli suositus, että tehdään niinku semmosia, vähän niinku semmosia lankutuksia, ettei lähdettäkään tota repimään itsemme niinku istumisasentoon, vaan lankutetaan näin. Tää on kuulemma hyväksi havaittu liike vatsalihaksille. Tällainen liike. Ihan niinku äsken tehtiin yhdelle jalalle kerrallaan. Tehdään, koko ajan pidetään jalkoja ilmassa ja koitetaan pitää niitä mahdollisimman suorana. Tuntuukin oikein, että tämä tuntuukin vatsassa hyvällä tämmöinen liike. Yllättävän raskas liike. Ei uskois. No tehdään niitä perinteisiä vatsapunnerruksia. Siinä on hyvä, jos vaikka on joku kaveri tukemassa. Mulla nyt on täällä tää keittiön kaappi. Täällä on niitä perinteisiä. Mulla on täällä tuoli vähän hassusti, kun tää on niin. Tää oli tää jumppapatja tuolla rullalla, niin tää ei pysy suorassa, jos ei näitä tuoleja. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ja 20. Semmoinen 20 sarjaa hyvä kerrallaan tehdä. Sitten ihan tommosia perinteisiä etunoja punnerruksia. Ja siinähän on tärkeää se, että lantio nousee niinku ensimmäisenä ilmaan. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. Yhdeksän. Kymmenen. Sitten pääsette notkistumaan ja
otetaan semmoista palautusjumppaa sitten seuraavaksi. Eli ihan kyykkyy ja ylös, ja tämä parantaa tasapainokykyä. Tätä ei kannata kauhean nopeasti tehdä tätäkään liikettä, että ei polviin satu. Ja näitä voi sitten liikesarjoja voi toistaa aina kun siltä vaan tuntuu. Et ihan hyvä olisi semmoinen tuntikin ennen töihin lähtöä, niin jumpata, niin jaksaa taas siellä töissäkin sitten paljon virkeämpänä, ja illalla ihan sama juttu ennen nukkumaan menoa, niin reenaa ja jumppailee. Ja jos aikaa on, niin lähtee vielä sitten jumppasarjan jälkeen niin juoksemaan muutaman kilometrin kururadalle. Että kaikille yli 50-vuotiaille niin ihan hyviä liikesarjoja on tällaiset tehdä joka aamu. Ja tässä liikkeessä meillä oli tärkeintä se, että pidetään sitä jalkaa aina ylhäällä. Ei anneta sen jalan mennä lepäämään tuohon toista jalkaa vasten, vaan pidetään se jalka suorana ja liikutetaan sitä ja pidetään koko ajan ilmassa. Se on tämän liikesarjan se idea. No ja sitten vaihdetaan jalkaa. Kädet kannattaa olla ihan nyrkissä ja suoriksi ojennettuna, niin pysy selkäranka suorana ja kädet on pois tieltä, eikä pääse kädetkään auttamaan tässä liikesarjassa mitään. Ja kun se tekee mahdollisimman hitaasti tämän liikesarjan, niin se on silloin kaikkein tehokkaita reisiä lihasten kannalta. Nuorempikin väki siellä kotona voi kannustaa äitiä ja isiä liikkumaan. Ja otetaan taas tuota tietynlaista lankuttamista. Mitäköhän toi kamera nyt mahtaa olla, mihin se on suunnattu. Tämä osoittautui mun mielestä hyvinkin semmoiseksi tehokkaaksi liikkeeksi. Mä ainakin pidän tässä liikkeessä käsiä täällä niskan takana ja molempia jalkoja mahdollisimman suorana ja hitaasti ylös alas, kun tätä jalkoja liikuttaa, niin tämä tuntuu vatsassa kyllä yllättävän tehokkaasti, ettei tarvi itsensä rikkoa, ja toi istuala ja purnerrus, niin se käy tuonne, joskus joutuu ihan laastarin laittaa tuonne alaselkään, kun sinne tulee ihan haava ja iho menee rikki. Tämä on oikein hyvä liikesarja tämmönen. Että kyllä mä tykkään niistä perinteisistä vatsapunnerruksistakin kyllä ihan. Niihin on vaan niin kuin tottunut. Semmoinen parikymmentä kertaa aina kerralla kun ottaa, niin pääsee mukavasti jumpassa alkuun. Katsotaan uudestaan. 1, 2, 3.
12. 13. Se edellinen 20 vatsan toisto vielä tuntuu sen verran, että tuntuu niinku semmoiselta väkisin repimiseltä tää liikesarja, että 13kin tuntui jo aika kovalta vastukselta, että 14. Taidan nyt jättää sen tuohon 14 kertaa, mutta kun te säännöllisesti harjoitette tuo liikettä, niin te huomaatte, että kyllä te pystytte 100kin toistoa tekemään puolen vuoden treenaamisella. Se kyllä onnistuu ihan peruskuntoiselta ihmiseltä. Otetaan vielä niitä varpaat tai sormet tota alas ja sitten kattoon. Osoittaakohan tää kameran riittävä ylös. Tuolta pitäisi näkyä varpaat tosta toisesta kamerasta. Ops, katos kun meinasin kaatua. Pitäkää jalat ihan yhdessä ja varpaat, siis sormet varpaisiin ja sitten kattoon tänne näin. Tää kehittää hyvin tasapainoaistiakin. Tää on semmonen hyvin kevyt liikesarja, mutta antaa keholle uutta energiaa päivän haasteita varten, että tämmönen pitkäaikaistyötönkin niin jaksaa ne työhakulomakkeet täyttää pitkiä päiviä istua tuossa tuolilla ja kirjoitella ja vastata työhakukutsuihin. Monilla työnantajilla on kanssa ongelmia, että eivät löydä työntekijöitä. Moni työnantaja joutuu ponnistelemaan paljon rekrytointityössä, että löytyy semmoisia työntekijöitä, jotka pärjää siellä töissä. Tää tekee kanssa ihan noista perusliikettä ja tässä ei hirveästi pääse edes ihminen rasittumaankaan. Tää voi tehdä yllättävän pitkään. Voi kun mennään kaatua. Tuo kaatumisongelma on tietenkin jonkinmoinen. Ja mä laitoin jostain syystä tuosta isosta ruudusta noin satit pois. Mä laitan takaisin. Tuli tuon kameran kanssa tuossa säädetty. Mä säätelen välillä tietokoneen näytöltä asioita. Nyt en mä sitten löydä sitä koko chattiruutua täältä. Se on tuolla toisen näytön. Tässä kanssa tulee uudenlaisia liikkeitä, kun tuota chattiruutua. Nyt se näkyy mulla täällä tuo chattiruuta. Se oli teillä näkymättömissä. Tämähän ei ole joogaa, vaan tää on ihan tämmöistä perusaamuvoimistelua, joka antaa hyvän mielen ja ihan kaikille hyvin suositeltavia liikesarjoja aamulla tehtäviksi. Mielestäni tämä ei ole joogaa. Mulla on kyllä tuolla joogauskirjakin, että siitä voi kyllä hakea niitä joogausliikkeitäkin kyllä. Mutta älkää te chattaajat jääkö siinä monitorienne vangiksi, vaan toistakaa perässä näitä liikesarjoja.
jos saatte kännykän vaikka semmoiseen hyvään asentoon, niin voitte tehdä perässä näitä liikesarjoja. On sitten kiva verratakin teidän kestävyyttänne toisten samanikäisten ihmisten kestävyyteen. Tärkeintä on se, että aloittaa sen säännöllisen jumppaamisen, eikä lopeta sitä, vaan harjoittelee vaan, eikä anna periksi. Tuloksia kyllä alkaa tulemaan. Te huomaatte, kun te virkistytte ja jaksatte ihan arkisessa aherruksessa paljon paremmin. Ja on sitten semmoista kehopositiivisuutta. Kehopositiivisuutta jaettavana toisillekin ihmisille. Tää tosiaan, tää liikesarja, niin tää on yllättävän tehokas. Tätä ei aina tuu ajatelleeksikaan, kuinka tehokas liikesarja tää on. Tää tosiaan pitäisi tehdä hitaasti. Minä ehkä teen, kun en ole tätä liikesarjaa tottunut tekemään, niin semmonen lihasryhmä on varmaan jäänyt treenaamattakin kokonaan, joka edes auttaisi. Helposti sitä kangistuu niihin samojen liikesarjojen tekemiseen, kun ei tarvitse sitten ajatella, mutta kun te sitkeästi haette niitä uusia liikesarjoja, niin teillä mielikin virkistyy, että siinä liikkuessa monta kertaa aivot tylsistyy, kun se menee semmoiseksi, helposti semmoiseksi suorittamiseksi, niin koittakaa vaan mahdollisimman paljon eri liikesarjoja käydä läpi, vaikka joka viikon päivälle vähän erilainen treenausohjelma, niin silloin se mielikin pysyy virkeänä. Kato, kun ihan on vaikea, että jo lähtee niin kuin vatsaan sen verran ja vissiin maitohapoilla, että se liikkeelle lähteminenkin tuntuu jo hankalalta. Tässä kohtaa ei. Nyt ei kannata enempää noita vatsoja tehdä, kun se tuntuu niin raskaalta. Alkaa vatsaa helposti jo sattumaan sitten, jos liiallisuuksia vetää itse. Saa jäädä ihan tuohon kuuteen liikesarjaan nyt loppurutistus. Eihän tässä nyt vielä mitenkään mahdottomasti tullut liikuttua, mutta vahva suositukseni on, että liikkukaa ja voimistelkaa ihmiset. Mä en edes tiedä, minkä kameran kautta, minkä mikrofonin kautta mulla tulee äänikin. Mä oletan, että se tulee tuon kameran kautta toi ääni. Mä näen itse vaan vähän viiveellä täällä. Joo, jatketaan kuulkaa ihmiset näitä 50 voimailu- ja jumppaussarjoja, niin tulee siitä elämästä tulee paljon mielekkäämpää ja jaksattekin paremmin. Tää aamujumppa nyt saa päättyä tähän. Mä keskityn tässä videossa vaan tähän aamujumppaamiseen enempää tämän videon aikana. Aion tuottaa sisältöä. Tää loppu nyt sitten tähän. Voitte toistaa ne liikesarjat siellä. Laittaa vaikka viestejä, että kuinka homma edistyy. Kiitoksia kaikille seuraajille.